Heippa hei! Taas tosi pitkästä aikaa. Enhän minä saanutkaan sitten aikaiseksi kuvata videoita heti kun kevät ja ennen kaikkea tämä kesä vei taas mennessään. Siinä jää aina kamerat pölyntymään kaappiin, kun saa upottaa sormet multaan ja suorastaan uppoutua kaikkiin puutarhajuttuihin ja kesän huuman vietäväksi. Myös metsämökille käymiset aina harventuvat kesän tullen, kun täällä kotopaikassa on niin paljon kaikkia puuhasteltavaa. Ja muutenkin aina, kun tulee pitkä tauko mistä tahansa, niin aloittaminen on kyllä tosi vaikeaa. Mutta sitten kun saa vaan aikaiseksi, niin kyllähän se huomaa, että onpas tämä mukavaa. Mutta no nyt pitkästä aikaa sentään videoja ja vähän kuulumisia ja esittelyä, että mitä kaikkea täällä on oikein tapahtunut. Minulla on tämä hyttyshattu päässä, kun kärräsin noita viimeisiä klapeja sisälle, niin siinä sitten tietysti sattui olemaan ampiaispesä, minkä huomaamatta sitten rikoin. Niin nyt he ovat siinä sitten pörränneet jo muutaman päivän ja jätän nuo ihan viimeiset, niin pitää laittaa vielä enemmän jotain paksumpaa vaatetta päälle, niin saa nekin siitä sitten pois. Ei ne välttämättä pistä, mutta aina on kuitenkin hyvä varautua. Muistelen, että ainakin silloin viime videolla alkukeväästä olin lähdössä ainakin sinne hiihtoreissulle Lappiin, Kilpisjärvelle, mikä tuntuu nyt kyllä aika kaukaiselta, kun on ollut näitä 30 asteen helteitä viime päivinä. Ja se reissu meni aika pieleen, koska sitä lunta tuli vain ekana päivänä niin paljon, että hiihtäminen oli aika mahdotonta. Ja olin kyllä aikeissa peruuttaa koko lähdön sinne, mutta että tämä matkanjärjestäjä opas oli kuitenkin sitä mieltä, että mennään vaan. Ja no sinne sitten ajelin ja 3 yötä sitten lopulta siellä perillä vietin. Mutta saipahan ainakin kunnon lumiannostuksen. Ja olihan siellä totta kai tosi kaunista ja muutenkin ihanaa siinä mielessä, kun täällä ei ollut tosiaan lunta paljon viime talvena ollenkaan, niin pääsi sitten kuitenkin ihan fiilistelemään ihan kunnolla. Mieleenpainuva kokemus ainakin, jos ei muuta, ja ihana oli selviytyä kotiin, että oli kyllä aikamoinen reissu niin henkisesti kuin fyysisesti. Siitä reissusta löytyy myös Tupe-video retkirepun tekemänä, jos haluaa käydä katsomassa. Minä laitan sen linkin siihen esittelytekstiin, niin se oli kyllä hyvä video, että kannattaa käydä katsomassa. Mutta takaisin kesään, nyt kun vihdoin ja viimein se täällä on. Kevät oli tosi pitkä, niin pitkä, ettei meinannut ollenkaan loppua. Ja alkukesä oli tosi viileä, sateinen, tuulinen. Ja se jos mikä kyllä tuntuu täällä peltojen keskellä. Mutta että nyt on kyllä saatu nauttia lämmöstä. Ehkä jopa vähän liikaakin, kun ei päivisin oikein pysty mitään tekemään, kun on niin kuuma. Tervapääskyjä lentelee. Mutta uimassa on ainakin tullut käytyä ja varsinkin aamuisin. Olen käynyt jo huhtikuun alusta lähtien tuossa Lähilammella
aamuuineilla, joko kävellen tai sitten on pyörällä mennyt ja se on kyllä aivan ihana päivän aloitus aina. Mut niin, täällä on kevään aikana tehty kaikenlaista. Kanalan remppa jäi tietysti kesken kaiken muun alta ja kasvimaata on tullut paljon laitettua. Uusi kasvihuone rakennettua, mikä on ollut kyllä tosi hyvä, kun alkukesä oli niin kylmä. Sitten on myös tehty aitaa tuohon ympärille. Siitä on tullut kyllä tosi kiva ja viihtyisä. Se on myös vielä vähän kesken, että tarkoitus on laittaa ihan kokonaan siihen ympärille. Ja myös lisää kasvatusalaa on työn alla. Ja suurin projekti on ollut tuo ladon kunnostus, mikä on siis tarkoitus uudistaa aika lailla kokonaan. Seinälaudat, uusi katto tai katon maalaus. Pitää katsoa, kumpi on helpompi ja edullisempi. Ja uusi ovi. Rännit laittaa, niin saa sitten kasvimaalle vettä kätevästi siitä läheltä. Ja sitten ekstrana, kun tuolla on noita vanhoja ikkunoita vielä kasapäin, niin laittaa tosiaan ikkunat tuohon latoon, niin tuo sitten valoa sinne sisälle ja muutenkin siitä tulee varmaan tosi kivan näköinen ja maalata totta kai. Niin se on aika iso homma, mutta ja ei ole tosiaan siis kokonaan tämän kesän, että sitä varmasti kyllä tehdään vielä seuraavana ja ehkä jopa sitäkin seuraavana, mutta katsotaan. Siinä on tosiaan betonilattia, niin senkin takia on ihan hyvä, ettei se siihen lahoa, että on kuitenkin ihan käytännöllistä tilaa siinä ja muutenkin aina kiva pitää näitä vanhoja rakennuksia kunnossa. Mutta tänään ajattelin tässä laittaa vähän uusiksi noita kesäkukkia, koska vanhat ovat jo vähän ylikasvaneet ja kärsineet, niin niitä kävin hakemassa eilen, niin ne vois laittaa nyt. Kasvimaalla on kaikki lähtenyt tosi hyvin kasvuun. Nyt viimein kun lämpöä saatiin. Siellä on paljon hyötykasveja, perunat, porkkanat, punajuuret ja kasvihuoneessa on tomatit ja kurkut ja kaiken näköistä muutakin. Myös kukkia on innostunut jonkin verran kasvattamaan, niin ne on sitten myös kivaa silmän iloa. Mutta ryhdytään taas puuhastelemaan.
Nyt tuli kesäkukat laitettua. Onpi taas vähän kauniimpaa pihapiirissä. Tulin tänne lasikasvihuoneeseen istuskelemaan. Täällä on kans jo ihanan vihreä. Tuli muuten viime viikolla maalattua tuo talon ulko-ovi vaaleanpunaisella. Ihan hauska. Vähän väriä elämään. Minä mietin joko keltaista, sinistä tai vihreää, mutta että en osannut niistä sitten päättää, niin sitten ajattelin kokeilla, että miltä se mahtaisi näyttää vaaleanpunaisella, ja minusta siitä tuli kyllä tosi kiva. Mutta näistä videoiden tekemisistä. Nythän oli taas tosi pitkä tauko. Enkä oikeastaan osaa sanoa, että teenkö seuraavan videon pian vai joskus vai teenkö ollenkaan. Että tykkään kyllä tehdä näitä tosi paljon. Näistä tulee tosi hyvä fiilis ja mieli ja ihanaa saada palautetta. Ja ihanaa, kun ihmiset tuolla jossain tulevat sanomaan moi ja näin, et kiitos kun teet videoita. Se merkitsee tosi paljon, mutta en halua kuitenkaan kokea mitään paineita siitä, että pitäisi julkaista jatkuvasti videoita, että pysyisi jotenkin pinnalla, että mieluummin tekee näitä siten, miten se itselleen parhaiten tuntuu ja sen fiiliksen mukaan. Niin. Uskon kyllä, että tulee vielä videoita, mutta en tosiaan halua luvata, että tulee tosi pian, vaikka sekin on mahdollista. Joo. Mutta kiitos kuitenkin tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti me näemme taas jossain kohtaa. Ja ihanaa kesän jatkoa kaikille.